Mun nimi on Päivi ja tää on Baxter ja mä asun parhaillaan New Yorkissa. Mä asunut täällä 14 kuukautta sitä ennen lähinnä Suomessa, Helsingissä ja mä oon Turusta kotoisin. Ja asunut joskus Englannissa myös hetken. Se on ihan tyhmä klisee, mutta se aina huomaa, kuinka suomalainen on, kun muuttaa ulkomaille. Se on huomannut täällä Jenkeissä erittäin vahvasti, varsinkin kun ihmiset on hirveän ulospäin suuntautuneita kuin Suomessa. En sano, että eikin suomalaiset olisi, mutta se on vähän erilaista se kanssakäyminen. Usein suomalainen hiljaisuus ehkä koetaan vähän töykeeksi, huonon tuuliseksi tai vähän semmoiseksi oudoksi. Mutta onneksi suomalaiset on taas niin rehtejä ja ainakin se mielikuva on. Itse ainakin kuvittelen olevan niin rehtiä ja rehellinen, että sitä myös sit arvostetaan. Eli kun suomalainen tekee ystävän, niin se on sitten ystävyyttä ikuisesti. Kyllä sitä alkaa täälläkin arvostaa kotia, kotimaata aika paljon. Täällä NS-isossa maailmassa huomaa, kuinka epäoikeudenmukaista on ja miten hyvin asiat Suomessa loppujen lopulta on. Miten hyvinvointivaltio toimii, miten on ilmaiset koulut. Ja yleisesti tuntuu, että kaikilla on paikka yhteiskunnassa, mitä täällä sitten näkee ehkä sitä vähän erilaista laitapuolen kulkijaa. Pistän kaveri pois. Kieli. Mä oon aina kuvitellut, että englanti on vähän niin kuin toinen kieli mulle. Vaikkei se nyt sinänsä ole. Ei mun vanhemmat ole puhunut englantia mulle. Mutta se on aina ollut hirveän luontevaa ainakin mulle ja mun kaveripiirille ja mun ystäville, jotka on ollut kansainvälisiä aina. Mutta sittenkin täällä huomaa, kun asunut näin pitkään ulkomailla, niin huomaa, että miten se tuntuu välillä vähän pieneltä handicapilta, että on aksentti. Vaikka sitä ehkä pitäisi vaalia, mutta tai miten se on ehkä eniten nyt tullut esiin. Ei se ehkä normaalissa kanssakäymisessä huomaa, mutta ehkä työnhaussa. Ja kun itse on omasta kiinnostuksesta laulan, teen musiikkiteatteria ja ottanut, varsinkin nyt omasta kiinnostuksesta alkanut näyttelemään, niin tai opiskelemaan anteeksi näyttelemistä, niin siinä huomaa, miten tärkeä kieli on ja miten jo itsessään kielen puhuminen on jonkinnäköinen performanssi. Amerikan kielen puhuminen ja miten paljon siihen jo menee energiaa, että yrittää luoda roolia ei äidinkielellä. Oikeastaan se on vasta nyt saanut enemmän miettiä näitä kieliasioita. Se on jännä, mitä joissain tilanteissa, kun on ihmisten kanssa tekemisissä ulkomailla, kun joku tulee oikein läheiseksi sulle, ystävä tai kuka tahansa, kenet sopit tuntemaan hyvin, miten sitä melkein automaattisesti usein joissain tilanteissa alkaa puhua suomea hänelle, vaikka siis toisen äidinkieli olisi englanti. Ja jotenkin, kun sanotaan aina, että kun tunnustaa vaikka rakkauden omalla äidinkielellä, se tuntuu eri lailla kuin toisella kielellä, mutta mä huomaan, että se on mulle sellaisen intiimiyden merkki, että mä alan puhua mun omaa äidinkieltä ihmiselle. Ja sitten vasta tajua, että eihän se toinen ymmärrä. Eli se on kai se on sitten semmoinen kunnia-osoitus sille toiselle ihmiselle, että he on tärkeitä mulle. Se huomaa myös, itse huomannut tavallaan, alkanut arvostaa sitä suomen kielen erityisarvoa siinä, kuin pieni maa me ollaan. 5 miljoonaa ja meidän kieli on jostain ties mistä Uralin pohjalta kotoisin, eikä se ole sukua ruotsille tai muille noille Euroopan kielille vastaavalla tavalla. Siitä on tullut melkein semmoinen, no se on joka kertainen keskustelu ulkomailla, kun joku kysyy mistä sä oot kotoisin. Siitä päädytään suomeen ja siitä päädytään suomen kieleen. Siitä on tullut mun ja mun miehen kanssa melkein semmoinen oma pikku näytelmä aina kerrotaan, että kuinka siisti ja hieno suomen kieli on.
Mutta sitä on alkanut arvostaa eri tavalla. Vaikka siitä kielestä ei mitään hyötyä Suomen rajan ulkopuolella yhtään kellekään. Mutta sen erityisarvo ja se vaaliminenkin on kyllä tullut ihan oma arvoonsa. Vaikka varmaan suomen kieli rapistuukin siis kieliopillisesti, kun on mitä enemmän asuu ulkomailla.